jauhettu yhdestä jos toisesta, mutta eikö olisi aika päästää joku muu vähän viisampi ja komeampi ääneen sun mielestä? No ei vai... Voin mä puhua. No se oli vitsi. No ei, joo, tarkoitit siis varmaan Jesper Hakolaa. Tarkoitin, Jesper Hakolaa. Täällä studiossa alkaa olla melkoisen lämmin, niin mekin halutaan päästä juomataolle. Niin päästetään ääneen Jesper Hakola haastattelun merkeissä. Mitä hänellä oli sanottavaa tän ottelun alla? No niin, just näin. No niin, ollaan saatu tänne ottelun ennakkohaastatteluun TPS-hyökkäjä Jesper Hakola. Millä mietteillä takaisin Ouluun? Oikein hienoilla mietteillä. Kiva palata Kastelliin pelaamaan sählyä. Jees, sulla itellä vähän vaikea alkukausi, ei ole vielä maalisharake auennut, niin miten tänään Kastelissa, jos maalisharake aukeaa, niin ootko miettinyt jotain tuuletusta siihen valmiiksi? En ole miettinyt tuuletusta vielä, että tehdään ensin maali ja sit voidaan miettiä tuuletusta. Okei, miten sitten vielä, jos mennään tähän peliin, niin millaisilla odotuksilla sä lähdet tähän peliin ja mitä sä odotat tältä ottelulta? No ollaan meikä parhaan kaveri Joona Karilan kanssa katsottu Kastelin pelejä sieltä Turun kotisohvalta ja ollut huikea meininki, niin toivottavasti tänäänkin on huikea meininki. Okei, sitten vielä loppuun. Onko jotain, kelle haluaisit lähettää terveisiä näin sunnuntai-illan ratoksi? Emmalle terveisiä. No niin, ne terveiset varmasti välittyy sinne. Ei mitään, kiitos Esperi ja tsemppiä otteluun.